Mulla oli tarkoitus näyttää teille arvoisa yleisö kuuluisa 5 punaisen kortin temppu, mutta tänään se on pelkkää mustaa. Ei auta. Miesystävä. Miesystävä. Ja hänen nimensä on? Robert. Se on sun poika. Ja hänen nimensä on? Ville. No. Ja nyt kuvittele mielessä, että sä piirrät tätä uudestaan ja uudestaan. Joo. Sä piirsit äsken, mitä vaan sulle tuli ensimmäisenä mieleen noin 10 sekunnissa. Okei, tässä ei ole suoria viivoja, tässä on pääosin kaarevia viivoja. Tässä on kaarevia viivoja, tässä on joku ympyrä. Sen ympyrän sisällä on jotakin kuvioita ja sitten siinä päällä on, siinä on kolmio, mutta se kolmio ei ole ikään kuin kiinni. Ja sitten siinä on toinen kolmio. Sen alla on myös semmoinen joku puolikaari, tämmöinen näin. Sitten siellä on jotain semmoista ikään kuin röyhelöä, joka lähtee tällainen. Se näyttää ihan niin kuin se olisi savua. Mutta ei, tämä on jotain, joka elää. Tämä on jotain, joka elää. Tämä ei ole kukkanen, mikä voisi olla siis ajatella, että ne olisi ne viivat ikään kuin kukkasia kukan päässä. Mutta ei, tämä ei ole semmoinen. Tämä on joku eläin, joka elää. Joku, joka hengittää. Ja ne, ihan selvästi ne kolmiot siinä ympyrän päällä, ne on korvat. Ja sen korvien alla on ihan selvästi ympyrät, jotka on silmät. Sitten on, nyt mä ymmärrän, tämä on aika paksu eläin. Tämä on aika paksu eläin ja sitten se, mikä oli äsken vähän niin kuin savua, se on häntä. Mä veikkaan, että tämä on semmoinen eläin, joka on helppo tunnistaa kuvasta, koska se ei ole mikä tahansa eläin, jolla on 4 jalkaa, vaan tämä on ihan selvästi, onko sä piirtänyt kissan? Joo. On. Totta kai hän on piirtänyt kissan.